Se olisi Get Ready With Me, ja tänään me puhutaan semmonen fitti, mikä sopii silleen melkein kuuma, vähän myös kylmä säähän, eli melkein mitä jokainen Suomen kesän päivä täällä tuppaa olemaan. Mennään suoraan outfitin pariin. Aloitetaan housusta, tässä on tämmöiset tummaharmaat farkkujortsit, sitten tämmöiset reikäsukkahousut. No niin, täältä näyttää sitten nämä sukkahousut täällä alla, enkä tiedä yhtään mitä mieltä mä oon. Nää on niinku ihan kivat, mutta tavallaan en tiedä toimiko, mutta annetaan näille mahdollisuus. Sitten kengiksi tietenkin nämä mun lemppari Puman sämpylät. Sitten kenkien jälkeen pistetään ihan perus tämmönen musta, tiukka, pitkähiäinen. Sitten joku aika sitten mä löysin mun kirpparit tämmösen pitkän herminauhaketjun, ja mä tykkään käyttää tätä tässä tälleen niin kuin housun reunalla. Pistetään tämmönen kirkkaan vihreä dieselin liivi. Mä en tiedä, onko tää niinku joku toppaliivi, kevyt toppaliivi tai jotain, mutta ei oo kyllä ainakaan yhtään kuumaa, että just sopiva. Sitten pistetään vielä korui. Ja vitsi, Zaran miesten osastolta alennuksesta löysin tämmösen mustan laukun, ja mä oon käyttänyt tätä nyt koko ajan. Tää sopii ihan supermonen fitinkaan. Tää on supertilaava ja kätevä ja kaikin puolin vaan ihan superkiva. Jee, olemme nyt valmiita. Tästä tuli tällainen fitti tänään. Kiva kun katsoitte. Ootte